Mun verkko teki mulle. Ja. Terve täällä ja nyt on serverisettelyvideo. Tää on minun Definsen ja PXXRn servo ja mitä mun tässä voisin nyt sanoa? Ei oikein mitään. Minä tän serverin nimi on Nextes minä tälleen. Joo. Pitää saa lumivippiä 10 € PayPal-kartasta, saa YouTube-vippiä, jossa pitää olla 150 tilaa ja sen saa. Okei. Okay. No niin. Sitten, niin mennään vaikka tänne PvP-ekana. Ja sitten saa nää kitit. Tässä on kitit. Archer on tämmönen perus, kaikki tietää varmaan. Infinity 1, Flame 1 ja Punch 2. PvPtä saa vielä kiti. PvPtä tää on kaikille tuttu oikeastaan. Rauta-armot tietysti mun jakko. Se on tää Axelon. Se on kunnon tankkia. Sitten se on tää Nextes minä. Kit Nextes. Sitten tässä on tää aika OP. Tää on Nether jossa on Sharpness V ja Knockback 2, Punch 2 ja ja Fire Aspect 2 ja toi on aika OP. Paitsi tietenkin jos PvP vastaan niin sun pitää osaa väistää edes. Jep. Koska Täällä on tää mä voisin näyttää tän mappin, oota. Kautta fly. Mäkin voisin pistää. Mä pistän vaan kiemykkäsen. Tehtiin tässä spawni, että aina mikä tässä meni kauan, oli tehdä nää portat tähän. Mutta tää on hirveen hieno. Ja jos joku niin jos kukaan on tehnyt sitä KitPvP, se on tyyppi nimeltään Xputtex. Tai iFreeze, miten sanotaankaan. Niin, et se on ollut meillä aika isona apuna täällä. Isona apuna rakentamista onko tässä rakentaa kokonaan, mutta silti. Mut sitten se on tää Kit kansalainen. Satulla siis nää kamat. Ja niin.